Niin hyvät ystävät, heinolaisin voimin Irina ja Tuomas. Ei muuta lämmintä lauantai-päivää vaan teille kaikille. Me lauletaan teille muutama kappale. Ja kitarassa on todellakin Heinolan ikioma Tuomas Orasma. Purin itseään kieleen, en voinut tehdä muutakaan, ajatus sopimaton. Piti tukahduttaa edes jotenkin, pahoittelut ei auttaisi jälkeenpäin. Sun ymmärrys ei riittäis kuitenkaan. Erittäin hyvin tiedän, sun on aina oltava oikeassa, useimmiten en jaksa väidellä sua vastaan, vaikka haluisin. Sä et oppisi virheistäsi kuitenkaan, etenkään kun et niitä huomaa. Näin minun kanssa sitä toivoisin. Jos toinen on ilma ja toinen mielestään aina oikeassa, sä et kuule minua kuitenkaan, vaikka minussa kaikki sinulle huutaan. Näin minut tässä sitten toivoisin. Pöytäs puhdistat
ja alkuun siirrän nappulan. Helpompaa on kelluun vaan ja antaa virran kuljettaa, antaa sen tuudittaa ja nukahtaa, ei taistella vastaan. Totuus on elopullista, veden lailla muotoutuu. Huomaan, josta sen täytyy mahtuu. Mä en puhu roskaa, vaikka en anna sydäntä nostaa. Soittajalle tämmönen lokakuinen ulkoilmakeikka on varmasti unelma. On, kyllä on. Huuliväristen. Kyllä. Mitä sä haluaisit? Pokka. Okei, pokka valittu. Uudestaan saman jos saisit valita.
Onko sussa jäljellä palakaan inhimillisyydestä? Kohta sulla on ainakin se on käynyt selväksi. Kiitakoksen varjolla en varastanut anteeksi. Mistä sait sen käsityksen, et noin voi tehdä toisille? Mut se mun täytyy kyllä myöntää, sulla on koskaan sitä ääneen sanottan. Mä pelkään, että joskus meistä katso sun kaltainen. Mä en suutu, enkä raivo, enkä huuda, siihen suostu enää en. Yksi ainoa katse, jota en ymmärrä kuitenkaan. Auttakaa! Kun kaikki sanat yhteensä, siitä mitä tapahtuu syvällä mun sisällä ja siitä mitä odottaa, elän sitä hetkellä. Kun mä vapaa kaikesta mitä kannan mukana, tiedän kuka sinä on, mut onko sulla hajua siitä mihin pääset on ilman sinun apua. Oikeastaan minun pitäisi kaikki tästä juua. Avansin mun silmät, mikä usko enää satuja. Ohkaa sulla on ainakin se on käynyt. Et noin voi tehdä toisille, mut se mun täytyy kyllä myöntää. Sulla on pohja ainakin. No, mutta mistä sain sen käsityksen, et noin voi tehdä kyllä myöntää, sul on pokka ainakin, pokka ainakin. Hyvä! Kädet lämpöiseksi. Hyvä.
kaikki vois jatkuu niin kuin ennenkin. Häite, mut hei, ei tää oo helppo mullekaan. Mä en vaan pysty sanomaan, mikä mieltä aina oo. Ja mä tiedän, ettei jaksa tuntin takaa. Pohjimmaisina löytyy sitten vielä semmoinen kappale, missä mikä ehkä kuvastaa, jos tuolla esimerkiksi moottorisaha sattumalta on mennyt johonkin väärään kohtaan ja se ensimmäinen ajatus on mennyt pieleen. On saattanut tulla muutama ruma sana mieleen, joten olkoon tämä ruokaileville kilpailijoille sitten tämä seuraava. Toivottavasti sellaista tilannetta ei tule, että tarvitsee sarattaa. Kaikki menee vaan priimasta ja priimaa pukkaa. Mutta kiitos tästä ja 10 kirosanaa vielä. Tätä jatkunut on jo kauan, enkä jaksais enää tapella. Mutta luulen, ettei kumpikaan enää muista, miten lopettaa. Ja mä myönnän, etten aina oo ollut täysin. Olen antaa sulle samaa ja kiitystilaa. Ei sun tarvii muuttaa itseäsi, mut en jaksais olla enää sun sellaisis. Mä en pysty siihen 9 hyvää ja 10 kaunista, joita molempien piti valia uhrata kaikki sen puolesta. Sen teki vaituinen, miten sä teet sen, sä saat minut suuttumaan. Saat minut nauramaan yhdellä lauseella, 9 hyvää ja 10 kirosanaa. Minä uskon, et se mitä pyydän, ei oo liikaa, sut on vaadittu. Sä voi poistaa paljon turhaa, jos sä viitsit, että minun vaivautuu. Joita molempien piti valia uhrata kaikki sen puolesta. Sen teki vain toinen, miten sä teet sen, sä saat minut suuttumaan. Saat minut nauraamaan yhdellä lauseella, 9 hyvää ja 10 kirosanaa. Hei, kitarasoolo! Sukelluskurimukseen, jonka nielon hukkuu, vaikka myrskyn riskit tiedettiinkin. Hei, mun täytyy olla masokisti mieli, kun liikunnan vapaaehtoisesti tähtää. Ja mun mielin kautinen rakkauden tunnustus, ja 10 kirosanaa. Hei, 9 hyvää ja 10 kaunista, joita Irina ja Tuomas Orasmaa. Kiitos. Ja lämmintä päivän jatkoa vaan kaikille.